kaikki, nyt on sunnuntai, olisiko 14. päivä lokakuuta ja tänään meidän ilo mennään karmivaan karnevaaliin Särkänniemeen. Kello on tässä vaiheessa 3 iltapäivällä ja me mennään sinne ehkä vasta joskus, en mä tiedä, 6-7 aikaan. Tähän väliin me mennään varmaan vähän kaupoilla pyöriin, Tokmannilla ja sen sellaista, mutta sitten on aika laittaa asut päälle illalla ja mennä karnevaaliin. Oh. Se on nytkin siellä jo auki ja meneillään, mutta on niin aurinkoista ja valoisaa, ettei siellä olisi tunnelmallista, niin me halutaan mennä vasta illalla. Mä en vielä tainnut näyttää teille, mitä me ostettiin eilen Ideaparkista. Oh yeah! Kattokaa tätä lepakkoköynnöstä. Nyt meillä on toi kurpitsa, jonka näette nytten päivän valossa. Se on kyllä hieno, mä tykkään siitä. Oh yeah! Mutta ostettiin Tigerista tämmönen lepakkoköynnös. Ja olisi ollut myös semmoinen, missä on kurpitsoja. Ja olisiko ollut pääkalloja tai jotain. Nää on niin sööttejä, kattokaa. Toi yksi on tolleen siivet supussa ja silloin söötit torahampaat. Ja sitten aina joka toinen on tolleen siivet levällään. Mutta joo, se taisi maksaa niinku 2 euroa tai jotain. Ja se kumminkin tekee jo aika paljon tänne huoneeseen, kun se on kumminkin noin iso. Mutta joo, siltä näyttää nyt olohuone. Päivän normi-outfit on tässä, millä ensin mennään ihan kaupoille. I do! Ei, se ei mennyt kokonaan. Onks mun sormi lihonnut? Mennään kaupustelemaan. Lopuksi vielä Prismaan. Kattokaa tätä kaunista säätä. Oh my gosh! On niin, kuin niin voitettu nyt säälotossa karnevaalin suhteen. Kello on tässä vaiheessa ton verran. 16.11. Me mennään kotiin, vähän syödään jotain ja laittaudutaan ja sitten mennään karnevaaliin! This is Halloween. In this town we go home, everyone hail to the pumpkin song. Ilo sanoi, että se luki sieltä netistä, että kaikki ketkä niinku pukeutuu joksikin tonne Särkänniemen karnevaaliin, niin saa siitä ovelta jonkun palkinnon tai jotain vastaavaa. Mikähän se on? Vähän siistiä. Pakko olla jotain halpaa, mitä voi jaella monille ihmisille. Varmaan joku tikkari tai something. Palotikku. Glow stick. Se olisi kyllä jopa niinku hauskaa. Joskin hyvin luonnontuhlausta, mutta anyway. Toivottavasti tosi moni on pukeutunut siellä. Se niinku nostattaisi sitä tunnelmaa isosti. Mä luulen, että Niilo tulee saamaan paljon huomiota sen asusta. Ja mä en malta odottaa, että vihdoinkin nyt tekin näette sitten. Ellen mä oon spoilannut sitä jo thumbnailissa. Ei, mä en halua spoilata sitä thumbnailissa. Eli kohta näette. Kaverit, no niin, me ollaan nyt valmiita. Meillä on asut päällä. Oletteko valmiina näkemään mun asuni? Mun hahmoni? Mä olen Twilight Sparkle! Kattokaa mun hiuksia. Pinkkilila perukki. Ja mun yksisarvispanta. Mä tiedän, että Twilightin toi sarvi ei oikeesti ole tämän värinen, mutta tää onkin vähän tämmönen halloweenisempi. Mitäs tykkäätte? So cool! Semmonen. Sitten katsotaan Niilon asu. Ja tässä on Niilon asu. Oh yeah! Niilo on Deadpool! Vähän siistiä. Pyöris ympäri. Kattokaa miten siisti asu. Cool. Pose. Poseraa. Ei. Cringy. Mutta yhdessä me näytetään siis täältä. Me ei varmaan sovita yhteen ollenkaan nyt, mutta Oh well. Nyt ollaan valmiita lähtemään. Siinä on Niilon asu. Ja jopa sen laukku sopii aika hyvin tähän juttuun. Ja tässä on vielä mun asu kokonaan. Mä en päässytkään näyttämään sitä teille. Sattumoisin mun lenkkaritkin sopii hyvin tähän juttuun, kun ne on pinkkivioletit. Ja mun tuulipuvun takki. Sitten mulla on tää paita. Ja mun perukki. Mä oon koko ajan puhunut mun asusta, mutta toisaalta mun vaatteethan on kaikki mun omia. Ja se on vaan tää perukki. Ai niin, ja tää yksi sarvispanta. Mutta nyt mennään. Let's go! Mä sain jo ensimmäiset ihailijat tossa meidän kotipihassa, kun pikkutytöt oli ihan ihmeissä. Mutta kuinka mulla on yksisarvinen. Tämä olen yksisarvinen. Alkaa jo olla sille sopivasti mukavan pimeää.
ainoastaan sopiva ilma Halloween-karnevaaleille. Ei haluttu olla täällä liian valoisen aikaan. Oh yeah! Me ollaan perille ja niillä on saanut hirveästi huomio. Siellä on sisäänkäynti. Siellä lukee karmiva karnevaali. So creepy and cool. Oh yeah! Yeah! No niin kaverit, täällä me ollaan, pyöritään tätä aluetta läpi. Lipunmyyjä repesi ihan totaalisesti Niilon asulle ja sanoi, että oli niinku ihan paras. Se tunnisti jopa mun hahmoni. Se oli kyllä hauskaa. Täällä on tosi hienon näköistä. Tuolla on toi ohjelmalava sitten. Tässä on tuonne cool tyyppi puujaloilla. Niilo on varastanut kaiken mun huomioni. Sori. Sori. Vähän toi teepannutkin on laitettu hienon näköiseksi. Siinä on hämähäkin seittiä ja hämähäkkejä. Vähän hienot valot tuolla. So cool. Mennään lavalle kattoon sirkusta. Katsokaa kaverit, mitä me ostettiin. Sä et kyllä paljon näy, mutta meillä on tämmönen jääkallo. Juoma. Cool. Mennään. Saatiin taas kehuja meidän asuista. Täällä soi Michael Jackson. Se sirkusesitys on vieläkin menossa, mutta me lähdettiin käppäilemään. Nyt se varmaan ei näkyy. Tällä alueella on zombeja ja ne hyökkäilee ihmisten kimppuun. Mä oon aika varma, että ne vois kiinnostua Niilosta. Julia! Paha entäistä musiikkia. No niin, nyt sulla väijytä. Oh no. Tommonen mä olen aamuisin. Varokaa zombeja. Jee. Yeah. Greatest Showman musiikkia. Niillä voitti just narunvedosta tarroja. This is the moment you waited for. Tähän on tanssijat linnoittautunut, kohta alkaa tanssiesitys. Yeah.
me ollaan kaverit, Niilo on saanut aika paljon huomiota tänään. Tää oli aika hyvä ja me saatiin omaksi nytten tää muki. Niin siitä tulee kyllä siistiä. Tässä oli äsken se Thriller-tanssiesitys. Me varmaan kävellään täällä vielä. Mä tykkään rehvastella tuolla Niilolla. Niilo saa niin paljon huomioon. Ja tosi monia high-fiveja. Ja joo, kohta alkaa joku tulishow. Mennään sitä kattoon. Ja yeah, täällä on tosi hienot nämä valot. Oh se tuli show on nytten ohi ja me ollaan lähdössä kotiin. Halusin vaan näyttää teille vielä nämä hienot maisemat tässä. En ole varmaanko kuvannut. Tossa on toi cool musamasiina. Niilo on saanut hirveästi huomioon tänään. Kyllä munkin asua on kehuttu. Jokut on erehtynyt Niilon kohdalla on silleen, kato Spider-Man! Ja me ollaan oltu silleen, no! Mutta nyt Niilo on jäässä ja mulla on pääsärky, joten on aika mennä kotiin. On kyllä ollut hauska karnevaali ensi vuonna uudestaan. Oli kyllä äärimmäisen kivaa. Mun mielestä ehkä kivointa oli se, kuinka jengi silleen tunnisti Niiloa ja oli just silleen, että Deadpool ja tuli antaa high fivea niin kuin tosi moni. Ja yksi halusi kuvaankin, niin kuin yhteiskuvaa ja kaikkea mahdollista. Ja se oli tosi hauskaa. Mun lempari hetki oli ehkä heti kun mentiin ja oltiin ostamassa lippuja, niin me oltiin niin kuin kaukaa kävelemässä, että joo mennään tuohon lipunmyyntikassalle, että se on tyhjä. Niin, heti kun se näki meidät se myyjätyttö, niin se oli silleen pahahaha, että nyt on asuihin panostettu, että Deadpool on ihan mun lemppari. Ja että joo, sä oot näköjään Twilight Sparkle, ja mä olin silleen, että ihanaa, toinenkin fani, ja näin. Että ihanaa, että lipumyyjä tunnisti, niin kuin kuka mä oon. Ja että mä en ole vaan ihan random yksisarvinen, mä olen Twilight. Mutta joo, oli tosi kivaa. Ja saatiin tosiaan omaks tää ihme pääkallon muki, mikä on siistiä. Ja nyt mennään kotiin.